Joo, moi. Joo, mä oon Tuomas Lustig. Tulin puhumaan tuosta MS-taudin hoidosta lääkekannabiksella ja ruokavaliolla. Eli mulla on siis mitä? Kuuluuko tästä? Okei. Okay. Eli mulla on toi paleo ruokavalio ja tarkemmin se vegaanisesti, eli paleo vegaani. Eli syön lähinnä siemeniä ja kasviksia ja muuta sellaista levää proteiinilähteenä ja muuta sit hoidan lääkekannabiksella, teellä ja vaporisoimalla. Ja semmoista. Sitten joo. Elikkä MS-tauti on keskushermostoon vaikuttava autoimmuunisairaus ja oireet johtuu sekä vastaainetuotannosta että sitten sen aiheuttamista vaurioista myeliinissä. Eli myeliini suojaa hermosoluja ja aksoneita ja vastaainetuotanto ja tarkemmin taas sytokiinit hyökkää sitten taas myeliinin kimppuun ja sitten taas RS-hermoston puolella niin Schwannin-solut luo uudelleen myeliiniä ja sitten keskushermoston puolella oligodendrosyytit, eli niissä on CB1-reseptori. Eli siihen pystyy vaikuttamaan myös sitten kannabinoideilla. Eli mulla alkoi oireet toukokuussa 2010 ja syksyllä 2010 mulla lähti jaloista puutuminen vasemmasta pikkurillistä, onko pikkuvarvas? Niin, ja sitten puutu siitä, sitten loppujen lopuksi jalkapohjat kummastakin jalasta ja sitten myöhemmin syksyllä tuli pahennusvaihe, mistä oli kaularangassa plakki ja sitten tuli käsiin oireisiin ja oireita. Noihin oireisiin aiheutuviin lihaspassisuusoireisiin, niin mulla on ollut Baclofen käytössä aluksi, mikä on sellainen lääke, mikä estää hermosanomia kulkemasta. Eli se ei pidä mitenkään toimintakykyä yllä. Se puuttuu sen kipuun kyllä, mutta se ei oikeastaan mitään muuta tee. Siitä tulee huono olo ja hikoiluttaa ja ei jaksa tehdä mitään. Sitten mulla on sen jälkeen toi Nabilone, mikä on synteettinen lääkekannabis, se on tablettimuotoinen. Mulla on se yhden purkin verran ja se oli semmoista, että mä otin sen tabletin ja sitten se oli vähän semmoista, että tavallaan vähän niin kuin tuijotin seinään ja niin kuin, kyllä se niin osittain vaikutti ja se tuntui niin jossain sormen päissä kyllä jollain tavalla. Mut mä hukkasin siinä aikana mun avaimet muutaman kerran, mä jäin oven ulkopuolelle ja se oli kaiken näköisiä episodeja. Et mulla ei niinku tosissaan niinku toiminut niinku muisti kyllä sillä niinku miten pitää se muuten niinku. Ja sit sen jälkeen mä saan sitten Bedigan, se oli ehkä marraskuussa. Se kirjoitettiin lokakuussa kyllä, mutta mä oon ehkä aloittanut sen marraskuussa, voiko tässä lukea lokakuu. Ja sitten siitä sitten Betrokan oli alkuvuodesta 2012 ja sitten on ollut tuossa välissä ollut Bediol ja nyt on tällä hetkellä pelkästään tuo Betrokan, eli se on 22,2 grammaa päivä mulla tällä hetkellä, mistä mä teen teetä 1,7 grammasta, minkä mä nyt mittaan, ja sitten mulla jää siitä suunnilleen 0,5 grammaa sitten rystettäväksi pitkin päivää. Yleensä se on sitten illalla sitten myöhemmin. Eli MS-taudin oireiden aiheuttaja, niin siinä on itse tuo tulehdustila, eli sytokiinituotanto, vasta-aineet. Ja sitten mulla henkilökohtaisesti tuo kaularangan plakki, mistä lähtee hermorat käsiin, eli mulla loppui kitaransoitto silloin 2010 hetkellisesti kokonaan. Ja mä oon sitten lääkekannabiksella saanut sitä jatkettuun sitten kyllä, mutta siellä on semmoinen vaurio
Kaalarangassa, että siihen mulle sanottiin osastolla, että siihen ei tule mitään täydellistä palautumista missään vaiheessa. Et sen takia sieltä osastolta kun mä lähdin, niin mä kävin saman tien Tobakkostoresta hommaamassa Volcanon, kun mulla oli ollut veronpalautukset, se oli silloin joulukuussa, niin mulla on sit siitä lähtien 2010 joulukuusta 23.12. asti toi Volcano. Ja sitten resepti oli sitten 2011. Joo, eli joo, ei siitä enempää. Ja sitten oli auto-onnettomuus, mikä oli 2004 mikä oltiin bändin kanssa keikalla, oltiin ajamassa Seinäjoelle muistaakseni, ja sitten Parkanan kohdalla ajettiin, tai kuski ajoi pikkasen hiekan puolelle oikealle, korjasi liikaa vasemman puolelle, ja pakettiauto lähti kieri ympäri, ja meitä oli 8 kyydissä, jolla Mersun Sprinteriä. Meni vastakkaisen puolen autokaistaalle puuhun, pysähtyi, ja niin, että tultiin pakettiauto peräedellä lumihankeen, osui puuhun, niin sieltä lensi kaikki nämä vahvistimet ja rummut ja kaikki muut lensi sinne hankeen, eikä tullut meidän päälle. Et siinä kävi säkä, mutta mä lensin itse siellä pitkin siellä ympäri. Mulla tuli siitä sitten taas tuonne tällainen niskarankaa, täällä on niin nikamat vääntynyt, 3-4 viikkoa nikamaa, niin vääntynyt, että se vaikuttaa samalla mulle noihin käsiin oireita kuin myös tämä Kaalaranga-plakki, että siinä tulee yhteisvaikutus. Ja sitten muuten vasta-ainetuotanto aiheuttaa fatiikkia ja väsymystä. Ja sitten se mä oon saanut tuolla teen juomisella aika hyvin loppumaan, että sen saa tuon vasta-ainetuotannon sillä tavalla loppumaan. Se on sen verran pitkäkestoinen se vaikutus, että pystyy toimimaan päivällä normaalisti. Ja sitten oikeastaan mä keitän yleensä vaan aamulla teen ja sitten illalla vaporisoin yleensä. Ja sitten noihin oireisiin kuuluu sitten toi hermokipua, lihassärkyä, lihasäykkytästä, spastisuutta, kaikenlaisia puutumisoireita ja sitten tuntoaistissa tulee kaikenlaisia muutoksia. Voi olla tuntuu vaikka kylmän kuumana ja päinvastoin ja joku toistaan niin vaikka silittää jostain ihoa kohdasta jostain snadisti, niin se alkaakin sattumaan tekee helvetisti. Sieltä on kaikennäköisiä semmoisia jänniä muutoksia. Joo, sitten sitten nämä pahenemisvaiheet, niin ne on siis semmoisia, A2-illassa näitte yhden pahenemisvaiheen, eli mä olin 2 päivää ollut sitä ennen kuumeessa. Ja mä olin 3. päivänä kuumeessa siinä, päätin kuitenkin lähteä sinne, ei olisi kannattanut jälkeenpäin lähteä sinne. Eli siinä on sama idea kuin olisi kuumeessa, eli keho tuottaa vasta-aineita. Ja niihin kuuluu muun muassa nämä interferonit ja interleukiinit. Ja sitten taas aiheuttaa myeliinivaurioita, eli sitten tulee plakkeja. Ja sitten mitä mä sanoin aikaisemmin näistä julkinoisuudesta ja svannisoluista, niin ne sitten muodostaa sitten myeliiniä uudelleen. Sitten pahenemisvaiheeseen jälkeen, kun tulee tämmöistä palautumisia, siihen yleensä liittyy semmoinen jonkinlainen palautumisvaihe, varsinkin jos käyttää kannabista, niin siinä tulee selkeä semmoinen. Mulla ei enää tule niitä palautumisvaiheita, kun mulla ei enää tule niitä pahenemisvaiheita, kun mä juon tätä teetä. Mut sekin, mä voisin vaihtaa sen teen juonnin vielä tuohon, jos tekisi öljyä, niin se voisi olla kans paremmin. Mutta toisaalta siinä kanssa teessä on se hyvä puoli, että siinä tulee MS-taudin kohdalla se tulee suoliston kautta, ja suolistossa on sitten taas epäillä, että se koko MS-taudin tulehdustila lähtee suolistosta, niin se tulee
ilmeisesti sen takia se, kun sitä nestettä juo aika paljon siinä, niin se vaikuttaa sitten taas positiivisesti siihen tilanteeseen. Mä en tiedä, sit öljyä sitten taas se sitä pitäisi olla myös jonkin verran sitten taas, että minkä vahvusta se sitten olisi ja muuta, niin olisi se mahdollista se tehdä myös sillä. Sitten niin mä selitin jo noista pahenemisvaiheista. Joo. Eli sitten MST:n lääkkeestä, niin yksi neuroimmunologian professori sanoi luennolla, että niillä ammutaan tykillä. Eli tarkoitti sitä, että ne ei ole mitenkään spesifisiä lääkkeitä. Niillä saadaan kyllä pastetta, mutta yksilökohtaisesti kylläkin voidaan saada jotain vastetta, mutta se on niinku semmoista, että sieltä niinku pistetään koko keho aika toisenlaisen fysiologian alle sillä lääkkeellä. Kyllä se varmasti niinku saadaan apua vastaan, että tuotetaan, voidaan sen niinku tieteellisesti näyttää toteen, mutta sitten taas ne haitat siinä, millä keinoilla saadaan, niin musta tuntuu, että se ei olisi kyllä niinku siinä suhteessa. Joo, seuraava. Eli sitten noissa lääkkeitä, eli interferoneita käytetään, eli noita pistettäviä lääkkeitä. Interferoni itsestään vasta-aine, ja sillä saadaan sitten jonkinlainen vaste tähän vasta-ainetuotantoon. Ja se aiheuttaa kuumeesta olotilaa, väsymystä, voimattomuutta ja muuta kaikkea. Eli siinä kun sä pistät sen lääkkeen, niin yleensä ihmiset menee nukkumaan sen jälkeen, että pistää illalla, riippuen mikä se lääke sitten on. Että niitä on useita eri interferoneita. Ja sitten on Copaxone, mikä on kans, se pistetään päivittäin ja se aiheuttaa pistoskohtiin sitten taas. Eli se aiheuttaa sitten spastisuutta ja vie rasvakudoksen niistä pistoskohdista. Niitä on, oliko niitä 6 vai 8 niitä pistospaikkoja, mitä on kehossa, mitä sitten kierrätetään. Ja sitten loppujen lopuksi niihin tulee kaikkia semmoinen kuoppa. Sitten on tuo Tysabri, se annetaan niin tiputuksena kuukausittain. Ja siihen sitten taas, siinä testataan tuo JC-viruspositiivisuus, eli jos se löytyy, niin sitten tuommoisen aivokalvon tulehduksen, tai itse asiassa tuohon aivotulehduksen riski on sitten 1/1000, eli sitä voi käyttää ehkä noin 2-3 vuotta turvallisesti. Ja sitten tuo Gilenia, se on uusia näitä tablettimuotoisia, mistä on tämä vaikuttava aine myrjasin, on eristetty loissienestä, joka tappaa hyönteisiä sillä myrkyllä. Ja siihen liittyy myös tämä aivotulehdusriski, eli tämä PML. Sitten on Aubagio, sitä oikeastaan tarkalleen mistä lue, että miten se vaikuttaa. Vaikuttaa lymfosyytteihin ja poistuminen elimistöstä kestää 8-24 kuukautta. Ja sitä voidaan nopeuttaa lääkehiilellä tarvittaessa, mutta ja aiheuttaa sikiövaurioita ja mitäs siellä on muuta. Maksa-arvoa nostaa ja aiheuttaa vakavia maksavaurioita mahdollisesti. Sitten on Tecfidera, joka alun perin psoriasislääke. Useilla MS-sairastavilla on lähtenyt sitten taas sen takia hiukset päästää, iho-oireita ja kaikennäköistä muuta kummallisia oireita. Ne sitten ehkä kestää vuoden tai jotain, että ne voi sitten sen jälkeen lähteä tai sitten ne voi jäädä. Se on vähän sellainen yksilökohtaista, mitä ihmiset on tuonne niin vertaistokipalstoille varsinkin kirjoittanut näistä jutuista. Sitten on Lemtrada, joka tuhoaa lymfosyytit, eli nämä imusolut kokonaan ja sitten se estää, se perustuu siihen solupopulaation uudelleen muodostumiseen, eli sen jälkeen käyttäytyy toisella tavalla, mutta siinä on sitten taas myös, että se vetää koko immuunijärjestelmän puolustusta alas siinä, kun se lääkettä annetaan, ja sitten myös muuten niin
Siinä on sitten taas syöpäriski ja sitten ITP-riski. Oliko se? Joo. Joo, sitten vielä. Joo, sitten mulla on toi T-nivalilla, mulla on toi hävinnyt toi aaltoilu MSD-Eureessa, vaporisoi myös. Ja sitten mä oon ollut absoluuttisesti heinäkuusta 2013. Ei mulla sitä ennenkään ollut alkoholin kanssa ongelmia. Ja mä oon viikonloppuisin ollut täsmäkännejä silloin tällöin. Mut nyt siinä on tullut sitten semmoinen homma, että kyllä pieniäkin määriä, niin sit kestää viikon ehkä toipua, niin ei kannata. Ei sen mitään hyötyä, että en mä pysty 100 viikkoa esimerkiksi kitaraa oikeastaan ollenkaan, niin se on vähän semmoista, että se vaan loppujen jäi. Sitten toi paljon ruokavalio, että se muutti kanssa vegaaniseksi, niin se on myös auttanut mulle. Mä sain kananlihaa pitkään, mutta sekin kestää imeytyä sitten taas, tai se imeytyy eri tavalla. Niin, mutta se on yksilökohtaista, että toiselle sopii toi ja toiset syö sitten ehkä lihaa myös ja muuta. Eli toi Terry Walls, toi MSD sairastava lääkäri, esimerkiksi se hoitaa paljon ruokavaliolla, syö kyllä lihaa myös. Ja tuossa on sitten taas mihin se auttaa, niin on vasta-ainetuotantoa, verenkiertoa, aineenvaihduntaa ja ruoansulatuksia muun muassa. Joo. Ja sitten seuraavaa. Joo, eli kannabinoidit, miten vaikuttaa MSD, eli näihin vasta-aineisiin ja interleukiineihin, niistä on paljon tutkimusta, mitä niitä interleukiineitä sitten on tulehdusta estäviä ja tulehdusta aiheuttavia. Ja kannabinoidit sitten taas pystyy estämään sit koko vasta-ainetuotannon syntymistä kehoon. Et jos on pahenemisvaihe alkamasta, niin silloin jos käyttää kyllä se höyrystään ehkä vaporisoida myös auttaa, mutta mieluummin syötynä, jonkinlaisena teenä tai öljynä tai muuten. Ja jos se jatkaa suunnilleen 3 päivää, niin sen saa kyllä yleensä loppumaan. Et riippuu sitten mitä käyttää siinä niin kuin lääkkeenä. Sitten joo, että se auttaa tuohon lihasplastisuuteen. Et siihen on sit muuten oikeastaan olekaan, tuo baklofeen on semmoinen, mitä määrätään. Ja sitten on kaikenlaisia muita hermokipulääkkeitä ja muuta kaikkea, mitä kokeillaan auttaisiko ne. Mutta on tuo lääkekannabisoinut, mikä pitää toimintakyky yllä. Nämä muut on kaikki missä on sitten, mitkä aiheuttaa itsessään sitten kaikenlaisia haittavaikutuksia ja kumoo tavallaan sitä sen lääkkeen hyötyä ja baklofeen muuten. Jos se estää hermosanomia kulkemasta, niin ei siinä nyt niinku voi miettiä, että ei siinä mikään kovin hyvä vaste voi olla niinku toimintakykyä. Siinä mielessä toi lääkekannabista, niin mun mielestä se pitäisi niinku määrätä ihan niinku saman tien, jos on MS-taudista tai spastisuusoireita, niin ilman mitään niinku, sun täytyy kokeilla aika baklofeen tai jotain muuta. Koska kyllähän ihmiset sitten ne jää siihen, kun ne tiedä, miten se edes pitää ottaa. Ne toteaa, että ei nyt enää ole kipuja. Mutta on ehkä, ja sitten ehkä aletaan hoitaa sitä baklofeenin tuomaa pahoinvointia ja muuta, sitten jollain alkoholilta ja muuta, kun on muutenkin semmoinen olla, että olisi koko ajan kankkusessa. Niin se on vähän semmoinen niinku kierre, että ihmiset sitten alkaa se käyttää kaikkea muutakin sit siihen, niinku, että siitä tulee semmoinen, niinku, että kaikkea vaan käytetään, kaikkea löytyy joku nappi ja sitten vaan niinku lopuksi käytetään vaikka kuinka montaa lääkettä. Sitten oikeastaan enää tiedetään, että mihin niitä käytetään, niitä lääkkeitä. Sitten on toi fatiikkiin auttaa kannabinoidit, eli tuon vasta-ainetuotannon muun muassa aiheuttamaan tuohon väsymykseen. Ja varsinkin semmoiset lajikkeet, missä on limoneenia paljon, eli sitä löytyy myös sitrushedelmistä, vaikuttaa masennukseen myös ja vähän niin kuin mielialaa nostavasti.
niin silloin hyvä vaste tuohon MS-taudin fatiikkiin. Ja sitten jos on spastisuusoireita, niin sitten pitäisi tasapainoilla semmoisen laikkeen kanssa, missä olisi vähän sitten myös indika-ominaisuuksia ja sitten ehkä vähintään 50. No siis tuossa on tuo Petrogan, että sekään ei ole ihan täys sativalaika, että se on lähempänä 50-50 sativa indika. Siinä on enemmän kyllä sativaisia ominaisuuksia, mutta niin, eli no oikeastaan siis seuraava kalvolla oli vissiin enemmän noista. Joo. Eli tuossa on nuo käyttötavat, millä lääkekanabista yleensä kannattaisi käyttää, niin vaporisointi. Sitten toi tee on yksi hyvä, mä olen ainakin itse kokenut sen hyväksi. Siinä on sitten tietty se, että kuumentaako se liian kuumaksi ja tuleeko siihen sitten jotain karsinogeeneja ja muuta sitten siitä, että sen kanssa pitää olla varovainen. Sitten on voidaan tehdä tuommoista kasvista, että painetaan semmoisen kuumien levyjen väliin hetkeksi ja siitä tulee siitä kukinnosta semmoista öljyä tai semmoista tietynlaista, mitä voidaan sitten vaikka vaporisoida. Niin sitä voisi myös niin käyttää. Tai sitten joo, siinä on noin. Eli sitten taas niinku, jos MS-taudin kohdalla miettii, niin jos on fatiikkia, niin sitten se olisi joku sativalaike ehkä mieluummin, joka sisältää ainakin limoneenia. Ja sitten taas jos on spastisuus ja hermokypyoireita, niin sitten pitäisi olla joku indikaisempi laike, missä on ainakin myrseeni ja karjafyllä. Ja ehkä sitten CBD mahdollista, mutta se CBD on myös semmoinen homma, että toisille se auttaa ja toisille ei ehkä niin hyvä. Siinä on se CBD, se ei vaikuta niin pitkäkestoisesti kuin THC, eli siinä pitäisi olla isompi määrä. Ja sitten myös se vaikutusmekanismi tulee vähän toisen kautta, että THC tulee CB1-reseptori, CB1 ja CB2 kautta ja CBD:ssä se tulee sitten osittain CB2 ja sitten se tulee myös ihan muiden reseptoreiden kautta, että siinä on vähän niin kuin toisenlainen se koko vaikutusmekanismi, sitten se toimii myös estäänä osittain THC:lle, että siinä on sitten jos keittäisi vaikka teetä, THC ja CBD yhdessä yhteen lajikkeesta ja sitten vaporisoikin jotain THC-pitoista lajiketta, niin ne alkaa toimia ristiin ne niin kuin kehossa. Ja mulla on esimerkiksi astma ja mulle tehtiin toi spontaani ilmarinta, tai mulla oli semmoinen, tehtiin vedettiin letku sisään, mulla lähti niinku vasemmasta keuhkosta, se täyttyi nesteellä. Ja sitten mä pääsin pois sieltä, sitä ei poistettu kunnolla sitä nestettä, niin mulla on sen jälkeen ollut tuo vasen keuhko vajaakuntoinen, niin mulla oli siihen asti, sillä hetkellä mulla oli vielä Pediol käytössä, mutta mä olin jättää sen takia pois, koska se ei sitten taas vaikuta keuhkoihin, koska keuhkoissa on sitten taas CB1-reseptoreita. Siinä tulee sitten taas niin, että mulla lähtee vasen keuhko on sitten taas niin toimii sen takia vajaakuntoisella, että jos mä käytän Pediolia. Et mä oon niin tollasen kautta kokenut ton käytännössä myös tämän, niin että miten CBD toimii estäänä. Kyllä sen huomaa muutenkin kyllä että myös noissa spastisuusoireissa ja muussa niin selkeän niin kuin, THC-lajike on yleensä parempi vaste kipuun ja spastisuuteen, jos on sellainen lajike, missä on hyvä terpeeniprofiili. Joo, ja sitten seuraava. Ja sitten tuossa on Petroganin profiilista pikkasen, eli THC on 22 ja CBD on vähän alle 1. Ja terpeeneistä siellä on semmoisia kuin myrseeni, joka on no tuossa ne itse asiassa lukee, niin voitte lukea ne. Eli myrseeni, terpinoleeni, limoneeni, beta-karyofylleeni, pineeni, terpinol ja sisosimene. Sitä on myös kohtalainen paljon, mutta siitä ei oikein löydy juurikaan tietoa, että mitä kaikkea se tekee, mutta ainakin antioksidanttina toimii. Ja toi terpinol on siitä jännä, että se tuoksuu, tai Petrogan tuoksuu vähän pikkasen tärppättimäiselle, niin se tulee osittain
terpeenistä. Terpinene on myös toinen, joka on semmoinen, milloin myös vähän samanlaista. Että sieltä tulee myös semmoista niin kuin, nämä tuoksut menee myös tavallaan sillä, että jos no oikeastaan laitetaan seuraava vaikka. Siinä oli vissiin kanssa jotain. Eli niitä, jos kasvattaisi itse vaikka jos olisi vaikka laillista, niin siinä olisi tärkeää katsoa sitä kannabinoidiprofiilia, että mikä siinä olisi THC ja CBD-pitoisuus. Ne nyt ainakin yleensä saa selville. Ja sitten terpeeneet pystyy aika hyvin päättelemään niistä kuvauksen perusteella, mitä tuoksuja siinä on ja muuta kaikkea. Että siihen pystyy aika hyvin päättelemään sitä myöten ja sitten myös niistä, että mistä lajikkeesta se on risteytetty. Niin sit voi myös päätellä aika paljon. Sitten mikä se nyt on, että onko se indikaa, sativaa, ruderalista tai jonkinlaista hybridiä, niin kaikki vaikuttaa, minkälainen ominaisuus on sitten keho ja THC CBD-pitoisuus. Eli sitten taas että pystyykö reseptiilisellä lääkkeellä, reseptiittömällä lääkkeellä saada saman vasteen, niin kyllä pystyy, että jos siinä on oikeat kannabinoidipitoisuudet ja terpeenipitoisuudet, että sattuu semmoinen fenotyyppi, että jos sä kasvat siemenistä vaikka, niin jokainen siemenhän on niin kuin oma fenotyyppi. Eli jos se löytyy semmoinen niin kuin joku hyvä yksilö ja siitä ottaa pistokkaat ja kasvattaa sen aina samalla tavalla, niin siinä on silloin mahdollista, että sulla on siinä hyvä lääke. Ja sitten seuraava. Sitten mä kysyin MS-tautisairastavilta näitä, mitä täällä kannattaisi mainita, niin sitten lääkärin neuron pitäisi ekan kysymyksen kysyä mieluummin, että ootko kokeillut lääkekannabista eikä, että no tässä on nyt mainittu, että millä myrkyllä aloitetaan, mutta niin ylipäänsä tarvitaan näitä lääkkeitä. Ja sitten on CBD-kieltoarsti yhtä, joka on siitä saanut hyvän avun öljystä ja sitten muuten. Ja sitten on ylipäätänsä tämä, että resepti on vaikea saada, lääkäreitä on vähän ja ne on vähän niin kuin salaisuus, että niitä ei oikeastaan löydy mistään, eikä Kela-korvausta. Ja kun ei Kela-korvausta, niin ihmiset eivät hae sitä lääkkeeksi sen takia. Ja sitten ne mieluummin vaikka itse kasvattaa, koska siitä ei ole potilastietoihinkaan mitään tietoa, että saa käytä niin kuin kannabista lääkkeenä. Ja silloin ei tule hoidon kanssa mitään ongelmia. Sitten voi vaikka väittää, että käyttää vaikka jotain mitä vaan lääkettä ja jättää syömättä ne ja ottaa niitä just ennen testejä pikkasen niistä lääkkeitä, niin sitten se näkyy siellä. Ja toimii kaikki hoidot ja toimii kaikki niin kuin muu kaikki systeemit. Mutta joo, semmoista myös tapahtuu. Ja sitten toi viihdekäyttö, niin se ärsyttää useasti niin MS-tautisairastaville, että se lääkkeiden käyttöön yhdistetään viihdekäyttöä. Se on just sen takia, että viihdekäytöllä on tietynlainen leima, mistä täälläkin on ollut. Ja sitten ei haluta siihen, niin kuin, että tavallaan niin kuin siinä on kyllä se homma, että jos käy vaikka lääkärillä ja sanot, että sä oot käyttänyt kannabista niin kuin MS-tautiin, niin sä kannat kuitenkin mukana sitten taas sen kaiken viihdekäytön niin kuin historian, kaikki ongelmat, mitä on kirjoittu ikinä viihdekäytöstä, niin sä oot tavallaan niin kuin, kannat myös niitä ongelmia mukana. Että sitä monet miettii, että kannattaako sitä mainita. Että mä en ota siihen kantaa, että kannattaako sitä mainita. Ja kaikille sovi kaikki lääkkeet ja pitäisi olla tasavertainen lääke muiden lääkkeiden kanssa lääkekannabiksen ja sitten opaklofenista lääkekannabiksen. Mulla on itse sitten taas se tilanne, että mulla tulee lääkkeet toimeentulo tuolla maksusitoumuksella ja jos mä tekisin töitä, niin mä menettäisin mun lääkkeet. Ja jos se on sitten taas mielenkiintoinen olettamus, että mä pystyisin tekemään töitä ilman mun lääkkeitä. Sitten taas, mutta toisaalta en mä nyt sinänsä valita, että mulla on mennyt tuossa 20 000 € tuohon, pitäisikö lopettaa? Mulla on ihan, joo.
Eli 200 € on mennyt tuohon vakuutuksesta tuohon lääkekannabikseen, se vakuutus loppui ja nyt on vihdoin, nyt kun tuo hallitus vaihtui, niin aina hyvä asia, mitä on saanut aikaiseksi, oli tämä, että nämä yksityisen lääkäreiden lääkkeet saa nyt myös, niihin saa nyt maksusitoumuksen korvauksen, eli mä saan ne sieltä haettua. Joo, ei muuta. Anteeksi, että meni näin pitkäksi. Aplodit Tuomakselle.